Valtti-ohjelmassa etsitään erityistä tukea tarvitsevalle lapselle tai nuorelle liikuntaharrastus. Valtit ovat opiskelijoita, jotka järjestävät ohjattavalleen vähintään 4 liikuntakokeilua. Erityislapsen arjessa ja siinä perheen arjessa on niin tosi paljon säädettävää ja hoidettavaa ja tehtäviä ja kiirettä ja painetta ja stressiäkin välillä, niin se, että joku tulee ja etsii niitä harrastuksia ja lähtee aikatauluttaa ja ottaa niitä kontakteja sinne järjestöihin ja muuta, niin se oli niin kuin ihan mieletön helpotus, että joku ehti tehdä sen ja ihan meidän ehdoilla, että se oli todella joustavaa se toiminta kaikin puolin. Valtti oli Mikolle tosi iso asia, koko meidän perhe sai siitä tavallaan voimaa. Miko sai yksinoloaikaa jonkun muun kuin perheen kanssa, mikä on aina tärkeä juttu. Meidän Valtti oli ensinnäkin aina hyvän tuulinen, se oli tosi valoisa niin kuin, ja otti lumin ihan sellaisenaan vastaan ja tosi rohkeastikin lähti hänen kanssa jotenkin, että kyllä he pystyy menemään kahdestaan ja otti niin kuin haltuun sen tilanteen. Miko on löytänyt enemmän kipinää liikkumiseen, päässyt kokeilemaan eri lajeja. Ensinnäkin tosiaan se apu, mikä siitä saa, niin on valtava ja toisekseen sitten niin kuin vieras ihminen, joka on alan ammattilainen, katsoo sitä asiaa niin kuin eri näkökulmilta ja löytää uudenlaisia ajatuksia. Et meilläkin tuli sellaisia harrastuksia kokeiltua, mitä muuta ne ei olisi lähdetty koittaa. Henkilökohtaisen Valtin avulla lapsi tai nuori voi löytää liikunnallisen harrastuksen sekä saada uusia kavereita. Yli 500 lasta ja nuorta sai 5 vuodessa harrastuksen. Kaikista mukana olleista perheistä 80% suosittelisi ohjelmaa muille. Se oli niin kuin tosi ihana nähdä, että miten ilolla lumi aina sitten alkoi odottaa sitä. Että vaikka hän on niin helposti ehkä aina lämmennyt kaikille uusille ihmisille, niin jotenkin Valtin kanssa se lähti pyöriin heti hyvin. Ja se niin kuin odotti niitä uusia kokemuksia. Että mä itse hämmästyin siitä ja sitä mä kanssa ajattelisin, että haluaisin kannustaa muita lähtemään katsoa, mitä tapahtuu, koska ne omat ennakkoluulot ei toteutunutkaan ja kaikki meni paljon paremmin kuin mitä mä edes uskalsin odottaa. Oletko käynyt täällä pitkään jalkapalloharjoituksissa? Joo. Yeah. Mitä muuta tykkäät tehdä? Uida. Uida? Joo. Joo. Pyörällä. Lue lisää ja tutustu Valtti-ohjelmaan osoitteessa paralympia.fi. Kiitos pelistä.